Moikka! Puijon Vesiksen pesisliikkari jatkuu taas kesällä. Vesisliikkari tarjoaa liikunnan riemua ja iloa perheen pienimmille. Pesisliikkari on 3-6-vuotiaille lapsille tarkoitettu liikuntaleikkikoulu, jossa tärkeintä on liikunnallisuuteen kannustaminen, ryhmässä toimimisen opettelu sekä monipuolisen liikunnan ja motoristen perustaitojen omaksuminen leikin varjolla. Aktiivisuutta haetaan ilon ja onnistumisten kautta ja alle kouluikäiset lapset pääsevät tutustumaan turvallisesti liikunnan harrastamiseen. Tuu säkin mukaan! Nähdään kesällä kentillä! Lisätietoa löydät Puijon Vesiksen nettisivuilta.